Namaste. Tuu mukavaan ristiistunta-asentoon ja tunne selkäranka oikein pitkänä ja suorana. Paradirsasana hengitystekniikka, eli tuo 4 sormea kainaloihin ja peukalot päälle ja anna silmien sulkeutua. Meidän pääenergiakanava on päälaesta sinne lantion pohjaan saakka. Tunne tämä kanava oikein eläväisenä. Ja tässä tekniikassa sannat sun käsivarsien olla rentona. Olkavarret aivan painavina ja rentoina. Ja niiden paino painaa sormia kohti meidän kylkiluita hieman. Tämä tekniikka auttaa meitä tasapainottaa meidän kummankin aivon puoliskoa oikeaa ja vasenta. Tuo meidän energiaa kohti keskilinjaa, tätä pääenergialinjaa, niin että on helpompi meditoida. Hengitä syvään kohti käsiä niin, että koko rintakehä laajenee. Ja ulos hengityksellä rentoudu. Ja sit sä voit vaihtaa käsien paikkaa. Päällimmäinen käsi tulee toisen käden alle ja samaan kainaloon. Tää painaama painuu vähän eri tavalla. Jokainen sisään hengitys tuo lisää energiaa, inspiraatiota. Ja jokainen ulos hengitys, mahdollisuus päästää irti vanhasta. Jalkojen olla rennot, lantiovarin lihasten olla rentoina. Ja hartiat mahdollisimman rentoina. Hengität aina keuhkot täyteen ilmaa ja sit tyhjennät koko. Ja sitten anna käsien tulla takaisin polvien päälle, etusormet ja peukalot yhteen, kämmenet avoinna ylöspäin. Ja tehdään hamsaa kriya tekniikka. Tämä puhdistaa tätä meidän pääenergiakanavaa. Ja ham tarkoittaa transformation, transformatiota. Ja saa tarkoittaa inspiraatiota. Eli visuaalisesti olisi siellä lantiovarin pohjassa pienin pieni valopilkku. Ja sun tosi kevyellä sisäänhengityksellä visualisoi, että tämä valo nousee kohti pään keskiosaa, aivojen keskiosaa. Ulos hengityksellä se tulee takas alaspäin kohti lantion pohjaa. Sisään hengityksellä, kun valo nousee ylöspäin kohti kolmas silmäkeskusta, ham, transformation. Ja kun valo tulee alas, saa, inspiration. Jatka tätä muutama kierros vielä.
Seuraavalla kerralla, kun valo nousee ylös kohti kolmas silmäkeskusta, anna sen jäädä sinne säteillä kohti päälakea. Taas sisään hengityksellä valo nousee kohti kolmas silmäkeskusta. Ulos hengityksellä anna sen jäädä sinne ja säteillä. Jätän nyt energiaa tänne kolmas silmäkeskukseen. Jopa semmoinen tunne, kun aivot voisivat hieman tavallaan avautua tai pehmetä. Anna itsesi levätä tässä aivan kuten me ladataan akkuja puhelimeen. Samalla tavalla me ladataan itsemme inspiraatiolla, valolla, rakkaudella, tyytyväisyydellä. Tuo kädet nyt vähän lähemmäksi toisiaan ja sitten tuo niitä vähän leveämmälle. Kielen tulla kitalakeen. Tunne energiaa kämmenien välissä. No, kielen valua sinne ylähampaiden taakse ja tuo kämmenet nyt silmille. Tunne praanaa, elinvoimaa, joka tulee kohti silmiä ja aivoja. Kämmenet yhteen kolmas silmäkeskukseen, avoinna inspiraatiolle, tyytyväisyydelle, rakkaudelle, valolle. Om namah shivaya. Anna kämmenien tulla silmien päälle ja hiero vähän leukaperiä. Ja tuo kädet niskan taakse ja hiero sieltä niskan takaa. Varsinkin jos sieltä tuntuu jäykältä ja tuntuu koksia. Kämmenet sitten siihen kaulan eteen oikein tai yksi kämmen toisen kämmenen päälle. Me voidaan kommunikoida suoraan sydämestä autenttisesti. Om Aim Saraswatiye Namaha. No käsien tulla sitten sydänkeskuksen tykö. Ja sitten kämmenet yhteen. Rakkauden keskus, rakkautta kaikille, kaikkia kohtaan. Om namo narayanaya. Ja oikea kämmen tulee vasemman kämmenen päälle, tuo sun ranteet kohti napaa. Om namo bhagavate vasudevaya. Tunne kuinka energia tulee jokaiseen soluun, säteilee jokaiseen soluun. Anna etusormien tulla yhteen ja peukaloiden tulla yhteen. Osoita etusormia alaspäin kohti lattiaa. Om Lakshmi Vam Shri Kamalaram Swaha. Vaurautta kaikille ja itsellesi. Ja sitten tuo peukalot kohti lantiovatvarin ulkoreunoja. Paina alaspäin. Om Kam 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 Ganapattaye Namaha.
että päästään meidän vaikeuksien yli tai obstacles yli. Sitten anna käsien hieroa jalkoja alaspäin kohti nilkkoja, ota nilkoista kiinni. Eli tämä on tärkeää, että me maadotetaan energia. Oikea käsi tulee nyrkkiin, alavatsan alueelle vasen käsi päälle ja kumarra hieman eteenpäin. Hyvä. Ja sitten tuu takas ylös. Suora selkä, tuo kämmenet yhteen. Ja namaste. Kiitos, että harjoittelit joogaa meidän kanssa tänään.